Ota vastuuta riittävästä unesta. Mutta hienoa, että ajattelet näin. Tosi hyvä, koska opiskelu on siitä tuloa, että joskin ostetaan karkkia. Vaat sitten nyt olla vaikka kuinka monen karkkilakossa, että jos joku on rimeltä, niin nyt se ei ole enää rimeltä. No onhan se todella tärkeä, koska luonnossa pääsee rauhoittamaan ja liikuntaa niin kuin aivan hyväksi ihmisille ja eläimille. Kävi sillä tavalla, että meillä oli niin tasainen vaali, että kaksi kärkiehdokasta sai saman verran ääniä. Onnittelut. Niin vastausta. On. Kyllä sä... Ja mulle nuudelia. Mitä? Aivan maailman parasta limsaa. Ei ole. Saattaa. On. Ei se ollut oikeesti niin hyvää. Ei ole. Näin kiva on opistossa. Kannattaa tulla opistoon. Mitä kuuluu, Heidi? Ihan hyvää kuuluu. Ollaan otettu kuvia, bisneskuvia. Okei, okay. Jes, hyvä. Onko mukavaa olla tiskaamassa? Aivan mahtavaa! Mä uskon. Yeah.
Mä sanon tänne haastatteluun kaksi opistolaista. Ketä te olette? Elle Olivesivula. Aadi Junttila. Mä olen huomenna lähdössä syyslomalle, niin minkälaiset fiilikset Elle? No oikeastaan ihan hyvät silleen, että jos vähän aikaa saa olla pois täältä, niin sitten niin kuin, siinä oppii arvostaa niitä hyviä hetkiä. Aada, mitä luulet, että tuutko tämän kahden viikon mittaisen poissaolon aikana ikävöimään opistoa ja opistolaisia? Varmasti ainakin sitten lopuksi, mutta en mä usko, että aluksi, koska mä oon ainakin oottanut tätä kahden viikon lomaa. Okei, kiitos haastattelusta. Kiitos. Sano jotain järkevää. Surur, jolla se surrailee. Kiitos haastattelusta. Laittakaa peukku silleen ylös, miten hauska oli. Tää on silleen, että vähän hauska. Eikö jotain?